Picotime on perustettu 1993 ja 1999 muuttunut rakennusalan yritykseksi. Ja muutaman vuoden tehtyä rakennustöitä ryhtyi tekemään linjasaneerauksia ja siitä sitten luonnollisena askeleena lähdettiin tekemään tätä uraauurtavaa työtä tähän kiinteistöjen sisällä suoritettavaa sukitustyöhön. Sukituksessa vanhan viemärilinjan puhdistamisen jälkeen sinne asennetaan uusi tehdastekoinen viemäriputki paineilman avulla. Sukituksen edut verrattuna perinteiseen putkiremonttiin ovat aikasäästö ja rahasäästö. Taloudelliset säästöt on noin 80% aikasäästö, puolet ajasta. Varsinkin, että se ihmiset saavat asua kotonaan. Ei tarvitse lähteä remontiajaksi pois. Picote vie sukituslaitteita kansainvälisille markkinoille. Eli Picote on erityisesti kehittänyt sukituslaitteita tarvitaan kiinteistön pienten viemäreiden sukittamisen mahdollistamiseksi. Ja tässä Suomi nähdään jo edelläkävijä maana ja paljon Picoten ansiosta. Tällä hetkellä tärkeimmät markkina-alueet meidän laitemyynnille on Pohjois-Amerikka, Eurooppa ja Euroopassa erityisesti Skandinavia ja Iso-Britannia sekä niiden lisäksi Australia. Picoten laitemyynnin tuotantoa ja tuotekehitystä johdetaan Suomesta käsin. Kansainvälinen myynti ja markkinointi tapahtuu Englannin konttorista. Ja tarkoituksena on, että tänä keväänä avataan myös Pohjois-Amerikkaan myyntikonttori, josta sitten johdetaan kansainvälistä kasvua ja sen suunnittelua. Viime vuonna Picoten liikevaihto oli 5,2 miljoonaa euroa. 1,2 miljoonaa euroa tästä tuli laitemyynnistä. Ja laitemyynnin osuudesta noin 10% tuli Suomesta. Finnvera on toiminut Picoten yhteistyökumppanina jo heti alusta alkaen silloin, kun lähetettiin kehittämään sukitustoimintaa Suomessa. Ja nyt kun ruvettiin kehittämään kansainvälistä laitemyyntitoimintaa, niin se oli ihan luonnollinen ratkaisu, että Finnveran puoleen käännyttiin taas uudestaan. Ja Finnvera on mahdollistanut sen, että Picote pystyi melko nopealla aikataululla kehittämään ja lanseeraamaan kansainvälisen laitemyynnin. Picotella on laaja tuotekehitysosaaminen. Syystä, että me itse suoritamme urakointia ja meillä on siellä 40 ihmistä, jotka tekevät sitä tuotekehitystä samalla, kun he tekevät sitä työtä. Testattuja laitteita, jotka sitten lähtee niin Suomessa kuin Suomen rajan ulkopuolellakin asiakkaiden käyttöön. Palaute on ollut erinomaista.